Vuonna 1968 esitettiin televisiossa Jatkoaika-nimisessä ohjelmassa laulu, jonka nimi oli Vallankumouksellinen. Se löytyy YouTubesta tällä nimellä, jos joku on kiinnostunut. Mä muistan tämän aikalaisena kyllä nämä Jatkoaika-ohjelmat. Ne vaikutti muuhun hyvin masentavasti. Tämmöinen aikuisten maailma tavallaan alkoi kaatua päälle, että mä olin silloin herkässä iässä 13-14-vuotias ja tietenkin tapahtui tämmöisiä hormonaalisia muutoksia, joka on usein synkentää sitä mielialaa, kun tämä lapsuuden iloisuus jää taakse, mutta siinä samalla tuli tämmöinen yhteiskunnallinen murros ja nämä interferoivat sitten. Ja se oli erityisen synkkää aikaa kuin minun kannaltani, että oli paitsi nämä tavalliset murrosikäisen ongelmat, niin myös sitten tosiaan tämä maailman tilanne ja tämä mädätys, jota alettiin silloin oikein urakalla tuottaa mediassa. Sehän oli, tämä vallankumouksellisen tarina on tämmöinen, se kertoo kaasulampujen puhdistajasta, joka halusi tehdä vallankumouksen, ja hän liittyi sitten tämmöiseen mukaan tämmöiseen vallankumouksellisten katuaktivismiin, ja hän joutui sitten pettymään, kun hän näki, kuinka nämä hänen toverinsa rikkoivat kaasulampuja, ja hän ei ymmärtänyt sitä, kun hän arvosti sitä omaa ammattiaan ja kaikkia niitä ihmisiä, muita työläisiä ja jopa insinöörejä ja keksijöitä, jotka olivat saaneet aikaan tämmöisen hienon laitteen kuin kaasulamppu. Ja nämä muut vallankumoukselle sitten vaan naureskeli sille, että mikä toi tuommoinen pehmo vallankumouksellinen on, jos hän ei sitten ole valmis ryhtymään tositoimiin, että hän vaan puhdistaa kaasulampuja, että porvari ei sitten kompastu katukiviin. Tai no tämä oli siis tämmöinen jonkinlainen pasifisti vallankumouksellinen, joka vetäytyi sitten tästä katuaktivismista omaan rauhaansa kirjoittaakseen tämmöistä oppinutta teosta siitä, kuinka tehdään vallankumous ja siinä ohessa myös puhdistetaan kaasulampuja. Ja mä olen nyt, tällähän naureskeltiin tietenkin, tämä oli vitsi, että 68 oli raakaa aikaa ja Yleisradiossa ihan avoimesti julistettiin väkivaltaista vallankumousta, ja se ei ollut mitään vihapuhetta silloin, vaikka se olisi ollut siis suorastaan senkin ajan lain mukaan laitonta yllyttämistä, ja tämmöinenhän ei tulisi kuuloonkaan nykyään, paitsi että tämän lisäksi on tullut sitten tämä epämääräinen vihapuheen käsite, että ihminen voi syyllistyä johonkin rikokseen yllyttämättä edes ketään rikokseen tai uhkailematta ketään laittomasti. Ja silloin tosiaan ei ollut kuin yksi tai kaksi kanavaa, että niistä sai sitten valita, että tämä levisi kyllä hyvin laajalle yleisölle, esimerkiksi nämä jatkoaikaohjelmat ja kaikki tämä mädätys. Ja ei ollut silloin vihapuhepoliisia. Mä tulin Rajat kiinni -liikkeeseen juuri tämänkaltaisena vallankumouksellisena, siis laillisuusmiehenä, että mulla oli hirveän tärkeää tämä, että ei millään tavalla haasteta tätä laillista järjestystä. Ja mullehan on tässä kanssa naureskelleet jotkut ihmiset, vaikka olivat ehkä olevinaan vähän niin kuin samaa mieltä, että kun mä sitten hoidin omalla tavallaan, niin sitä poliisiyhteistyötä, niin sekin oli kuitenkin parempi kuin ei mitään heidän kannaltaan. Ja tässähän joku esitti, että on vaara joutua poliisin vasikaksi, jos on liian hyvä kaveri poliisin kanssa. Ja mä en oikein ymmärrä tämmöistä syytettä, että vasikoiminenhan edellyttää sitä, että ihminen on mukana jossain rikollisessa toiminnassa. Mitä minä en ole ollut. Ja että hän sitten pettää rikostoverinsa saadakseen siitä ehkä itselleen sitten jotakin hyötyä pienemmän kakun tai
tai muuta. Ei tosiaan tule minun kohdallani kysymykseen vasikoiminen. Nämä lähtöedellytykset eivät täyty, kun en ole rikollinen. Tämä, mähän aloitin Koskipuistossa ja se oli tämmöinen silloin 15, se oli tämmöinen kaukislainen mielenosoitus, että siinä flirttailtiin anarkistien kanssa, että sinne aivan niin kuin Helsingissäkin oli tämä apinaorkesteri, tarvittiin aina sinne paikalle, täällä sitten Tampereella vähän sama juttu ja mä en tykännyt tämmöisestä ollenkaan, että kun sitten järjestettiin 3 viikon päästä uusi miekkari, jossa minä olin järjestäjänä, niin se tehtiin sitten ihan toisella tavalla ja ei kaukislaisittain, vaan poliisin kanssa etukäteen sovittiin asiat niin hyvin, että sitten ei miekkarin aikana kyllä ilmennyt mitään ongelmia, että tämä räyhäjengi suljettiin ihan toiseen kaupungin osaan. Et näinkin asiat voidaan tehdä, jos halutaan. Mutta tässä monikaan ei halua tätä, että nythän on palattu tähän vielä pahempaan kuin kaukislaisuuteen. On tämä vittiläisyys on nyt sitten, paitsi että siinä flirttaillaan ja haetaan kontaktia anarkisteihin, niin myös sitten haastetaan poliisia, mikä ei kai ollut vielä niin kuin kaukisen konseptissa. Ja Markohan silloin aikoinaan teeskenteli olevansa minun kanssani samaa mieltä, että mutta mä näin ensimmäiset oireet sitten Markon naamalta jo, kun oli tämä soihtukulku ja tammikuussa, kun sitä valmisteltiin ja oltiin poliisipalaverissa, niin sinne tuli mukaan myös Seikku Kaita ja Marko. Ja Marko ei osallistunut siinä oikein keskusteluun mitenkään, että hän oli semmoinen murrosikäinen ilme naamalla ja hän lähinnä vaan kuunteli ja siinä hän jo tavallaan kun oirehti sitten tätä isäpuolikompleksiaan, että hänellä ilmeisesti on tämmöinen äärimmäinen vastenmielisyys kaikkia poliiseja kohtaan ja se on nyt saatu nähdä sitten, että kuinka hän hakemalla hakee sitä riitaa ja arvostelee poliiseja, että oh, tämä ei edes kätely, voi hirveetä, että ja kysyy, että minkä arvoinen sinä olet ja joo, ja tässä on hyvä poliisi, no niin, sä oot hyvä ja ei tämä ole meidän asia kyllä alkaa näitä poliiseja luokitella, että mä näin sen niin, että ennen miekkaria tehdään perusteellinen valmistelu ja sitten miekkarin aikana annetaan poliisille työrauha. Ei mennä turhia puhumaan poliisille, että se on, ei siellä kentällä tarvitse sitten enää tapella, mutta tämä tuntuu olevan se Markon tarkoitus juuri, aiheuttaa tämmöistä hämminkiä ja jo Tampereen aikoina hän minun ohitseni menikin vaan soittamaan poliisilaitokselle ja sotki tätä kuvioa, kun piti olla se tietty yhteyshenkilö siellä poliisilla, mihin aina mä sanoin, että siihen otetaan yhteyttä, mutta sittenhän tämä vasta tämä Markon luonne tuli selvimmin esiin itismiakkareihin asti, että silloin hän alkoi rakentaa tätä henkilönsä ympärille, tätä kulttia ja kaikki, jotka on katsellut näitä striimejä, ymmärtää, mitä mä tarkoitan, kun mä sanon, että Marko pyrkii omistamaan ihmiset, että ne ovat niin kuin hänen leikkikalujaan ja hän on se keskipiste ja itse, ihmisillä ei ole sellaista itsenäistä roolia sitten muilla siellä kuin hänellä, että hän on tämmöinen spiikkeri ja juontaja ja koko ajan äänessä ja toistaa kaiken sen, kun joku on jo sanonut joku haastateltava, niin kuulkoa nyt, näin se sanoo. Ja se pitää tulla sitten vielä Markon suusta toistettuna, ennen kuin se on totta. Tosiaan nämä oli ne 3 periaatetta, mistä Marko oli olevinaan samaa mieltä minun kanssa. Paikallisuusperiaate, että toimitaan täällä Tampereella, ja sitten oli tämä laillisuus, ja tämä, että ei haeta riitaa poliisin kanssa, kenttäpoliisin kanssa, ei lähdetä kinaan mistään. Että musta on parempi, että jos kenttäpoliisi näyttää joskus toimivan jotenkin yllättävästi, niin mun mielestä siihen on mukauduttava. Ja sitten jälkeenpäin, jos näkee tarpeelliseksi,
niin voi ryhtyä sitten ehkä johonkin oikeustoimiin, mutta mä olisin valmis kärsimään vaikka pientä vääryyttäkin, että kun tässä nyt kuitenkin on tosiaan otettava huomioon se, että meillä on tämä oikeus osoittaa mieltä ja sitten poliisilla kun on vain velvollisuus tehdä asiat, vaikka kuinka, siis siinähän joku raja, pitää ymmärtää se, että pitää helpottaa poliisin työtä, että jos ei nyt ole sen meidän asian kannalta ihan välttämätöntä tehdä jotakin, niin se voidaan jättää tekemättä. Että mä oon ollut aina siinä valmis joustamaan, mutta Marko suhtautuu tässä niin kuin jotkut, kun puhutaan ihmisoikeuksista, että kenelläs ne velvollisuudet sitten on, että poliisikin on ihminen ja sitten se pitäisi myös muistaa, että poliisi on suomalainen. Tämä on hullua tämmöinen taistelu suomalaisuuden puolesta, suomalaisia vastaan. Ja sitten tosiaan tämä, että poliisi on ihminen, niin sehän näkyi silloin, kun purettiin tätä Maidan leiriä, että siitä on nyt kuvia, rumia kuvia, kun poliisi vie aika vaikealla otteella jotakin näitä markolaisia sitten Maijaan, hakee oikein kadun toiselta puolta, mikä on sitten nähty jonain tämmöisenä vääryytenä. Mä vasta sitten myöhemmin näin kuvaa sitten, mitä oli sitä ennen tapahtunut, että siinä tuli just se poliisin toi inhimillinen puoli esiin, että ensin poliisin piti olla aivan epäinhimillisen viilipyttymäinen, että poliisille sai huutaa päin naamaa, että maanpetturi ja tätä kaikkea, mitä anarkistit huutelee, en mä viitti edes toistaa tässä, mutta tämmöistä. Eli aikansa poliisit sitä kuunteli, mutta varmaan siinä sitten, kun kävi käsky, että nyt viedään joitakin, niin ne mielellään toteutti tämän esimiehensä käskyn, että se on inhimillistä, että siinä varmaan ehkä oli osa tämmöistä kostoa, mutta tosiaan niin eihän nyt voi olettaa, että poliisit on jotain robotteja. Se pitäisi aina ottaa huomioon, että tämä on ihmisten välistä kanssakäymistä, myös silloin kun ollaan poliisin kanssa tekemisissä. Tosiaan itiksestä mä sitten panin merkille tämän, että mähän luulin aluksi, että Mario Argenta oli se, joka halusi mut ulos, että hän ei koskaan minusta tykännyt. Ja Panu Huhtaselle olisi sopinutkin se, että mä olisin ollut siinä suurin piirtein samassa roolissa, kun mä olin tässä RK-liikkeessä. Mutta se on ehkä kuitenkin ollut Marko se, jota minun läsnäoloni eniten häiritsi. Että hänelle sopi sitten se, että mä olen siellä hiipparikuvaajana. Siinäkin hän niin pyrki omistamaan minuakin, että hänen täytyisi tätä lavalta oikein kuulostaa, että missä on Simola, missä on meidän hiipparikuvaaja. En mä ole kyllä mikään Markon hiipparikuvaaja. Jokut ihmiset, jollekin tämä sopii, mä en tykkää tuollaisesta aivan moukkamaisesta käytöksestä, mihin Marko jatkuvasti syyllistyy ja niin kuin nyt viimeksi Narinkkatorilla vaati poliisia tekemään jotain muistiinpanoja. Kunnianloukkaus oli tapahtunut. Ja kun poliisi ei sitten heti totellut Markoa, niin Marko jo sitten haukkui idiootiksi päin naamaa. Ja tämä ei kai sitten Markon mielestä ole mikään kunnianloukkaus. Että tämmöinen. No joo, taas menee tähän Marko. Mutta tämä on kuitenkin osa mun elämää ja tämä on nyt johdantoa sitten. Tässä on ehkä luvassa tämmöinen uusi alku. Mä vaan, että vois palata siihen vanhaan, jos vaan kelpaa. Jos minä johonkin porukkaan kelpaan, että niin jäikö tästä vielä tämä kolmas kohta, kun mä luettelin paikallisuus, laillisuus, sitten ei vastaan mielenosoituksia. Ja nythän tämä on ollut pelkkää vastamielenostusta tämä Markon touhu. Että hänkin haluaa just tämän apinaorkesterin hän kohdata sen. Ja Narinkkatorillahan oli semmoinen miekkari tässä hiljattain. Se oli erikoinen miekkari. Se järjesti joku semmoinen aika tuntematon nuori mies, joka ei sitten kai ilmestynyt paikalle ollenkaan. Ja sitten joku otti sen tilanteen haltuunsa. Ja
siellä oli Pontus Söderblom ja sitten siellä oli näitä persuja. Ja, mutta Marko ei ollut. Marko tuli sinne vaan sitten kurkkimaan ja ei ollenkaan näyttänyt olevan kiinnostunut siitä, mitä siellä lavalla puhuttiin, vaan hän meni sinne sen apinaorkesterin puolelle ja häntä kovasti, samoin kuin Junes Lokka, joka sitten vietiin sieltä, että mä en ymmärrä tätä asennetta, että mua ei yhtään kiinnosta tämä, niin kuin sanoin, flirttailu anarkistien kanssa, että ne pitää hoitaa niin kauas, että siellä Tampereella se on 24.10. Se oli esimerkillinen mielenostus ja tuota noin, ne oli siellä Kyyttälän puolella anarkistit, kommunistit, rauhanpuolustajat, jotkut kirkonmiehet ja tämmöinen sakki, että nythän kyllä Helsingissä on järjestetty hyviä, poliisi on toiminut hienosti tässä nyt esimerkiksi viimeksi itsenäisyyspäivänä soittokulkuessa ja myös tämä PVL:n marssi oli hyvin suojeltu. Ja mähän tapasin siellä PVL:n marssin lähtöpaikalla Narikkatorilla tämän meidän tamperilaisten aikoinaan oma poliisina toimineen kaverin ja tota, me sitten yhdessä naureskeltiin. Mä vaan sanoin, että onko sä tullut nyt opettaa Helsingin poliisille tätä Tampereen oppia, että kun täälläkin. No onhan kyllä poliisit aikaisemminkin hoitanut edellisinä vuonna nämä soittokulkueet ainakin, mutta siinähän oli jotakin ehkä häikkää sitten siinä PVL:n edellisvuotisessa miakkarissa, mutta tosiaan niin kyllä varmasti Helsingin poliisin kanssa on ihan yhtä hyvät mahdollisuudet päästä yhteisymmärrykseen kuin Tampereen poliisinkin kanssa. Ja nythän tässä on mahdollisuus ehkä, on tämmöinen uusi alku luvassa, että mä oon mielelläni mukana, jos syntyy jotakin tämmöistä kansallismielistä liikehdintää täällä paikallisesti Tampereella. Ja että jos esimerkiksi aletaan, jos vaikka perustetaan joku puolue ja kerätään kannattajakortteja, niin siinä minun mielestä pitää ottaa yhteyttä sitten poliisiin, jos on vähänkin semmoista epäilystä, että siihen tulee jotakin häiriöitä, että se on niin rajallinen se mahdollisuus meillä kansalaisilla vastata minkäänlaiseen häirintään millään tavalla, että se pitää nyt ainakin ilmoittaa poliisille, että, ja se siirtää sitä vastuuta poliisille, että vaikka nyt esimerkiksi PVL:n tilaisuuksia on häiritty syljeskelemällä ja haistattelemalla ja repimällä heidän lippujaan, niin voidaan ajatella, että se nyt on pientä, mutta kun sitä jatkuu ja kun annetaan koko ajan tämmöistä viestiä sitten, että se olisi tavallaan sallittua, että ei natsille kuulu, tai mitä nimeä nyt käytetään milloinkin, tai kansallissosialistille, tai tämmöiset oikeudet eikä lain suoja, että nythän se kävi ilmi tässä Jesse Torniaisen tapauksessa, että kun hänellä on väärät mielipiteet, niin hän on vain suojattomampi ainakin kuin tämä vastapuoli, jolla oli oikeat mielipiteet, että jos rasistia saa lyödä. Ja tämä on aika hirveä asenne, että tässä pitää ostaa vaatia. Mä en tiedä sitten, en ole ollut tässä PVL-toiminnassa mukana sillä tavalla, että tietäisin tarkkaan, mutta että ehkä he ovat olleet hiukan haluttomia nyt sitten toimimaan kovin tiiviissä yhteistyössä poliisin kanssa, mutta mä ehdottaisin, että he käyttäisivät tätä resurssia. Se kuuluu heille myös tämä lain turva. Ja he voivat delegoida poliisille kaiken tämmöisen. Siinähän kävi, ennen kuin tapahtui tämä ikävä juttu siellä asema-aukiolla, siinähän oli sellainen tyttökin sitä ennen haistattelemassa ja hänen sukupuolensa sitten kai, millähän mielellä hän katselee sitä videoa nyt näin jälkeenpäin, että eihän naiseen voi käydä käsiksi. Ja hän pääsi siitä ihan, vaikka hän käyttäytyi hyvin törkeästi ja syljeskeli muun muassa
niin tältä tämä pitäisi olla tämmöinen nollatoleranssi nyt tämmöiselle häirinnälle. Ja totta kai se on nyt vaikea tässä tilanteessa, kun sitä opetetaan jo lastentarhasta lähtien tätä, että tämä on väärä ideologia. Ja ei se ole mikään, ei tämmöisille mielipiteille varata mitään tämmöistä tilaa tässä yhteiskunnassa. Että meillähän on vaan muodollisesti nyt tämmöinen oppositio, siis parlamentaarinen, että se on oppositiopuolueet ja hallituspuolueet, mutta nehän on ihan samaa mieltä tietyistä asioista, että esimerkiksi mitä tulee tähän maahanmuuttoon. Mulla on se käsitys, että on sitä mieltä, että ei tehdä mitään, ja se ainoa oppositio on sitten tämmöinen ulkoparlamentaarinen kadunmiehen oppositio, se voi olla hyvinkin laaja, mutta nyt tosiaan ajetaan tämmöistä opposition kieltoa, että se ei oikein sovi demokratiaan. Jos on vaan tämmöistä muodollista, olihan Neuvostoliitossakin joku demokratia, mutta se on parlamentin sisäistä valeoppositiota, että se todellinen oppositio, sen ääni halutaan tukahduttaa. Ja tässähän nyt uhkaa käydä sillä tavalla, niin kuin Saksassa on ollut kai pitkään tilanne, että jos anarkistit uhkailevat, että jos esimerkiksi uusnatsit saavat marssia, niin silloin pistetään ikkunat säpäleeksi. Niin tässä on sitten, tämä on nyt myös sitä semmoista joustamista, mihin mä tuossa edellä viittasin, mutta ei just sellaista, mitä mä tarkoitin tosiaan, että ei näin pitkälle pidä mennä, että tämmöinen röyhkeys palkitaan, että kyllä sitten pitää niin kuin osoittaa anarkisteille se paikkansa, että teidät pistetään nyt kuriin, että ei se ole uusnatsien syy, jos te riehutte, vaan te olette siitä vastuussa. Ja etenkin jos siitä tulee tämmöinen ihan sääntö, että nämä ovat nyt sitten valtiovallan erityisessä suojeluksessa tämmöiset täysin epäyhteiskunnalliset ainekset, jotka oikeastaan on aina jotakin vastaan, esimerkiksi rasismia vastaan, mikäs puolesta he sitten ovat. Että mä voin ainakin sanoa puhtaalla omalla tunnolla olevani suomalaisuuden puolella. Ja jos tämä halutaan nyt kriminalisoida, niin sehän tarkoittaa sitten sodan julistusta suomalaisille, että eihän sille sitten mitään mahda, jos tähän tullaan vastaamaan raalla väkivallalla, mutta mä uskon, että paljon on, muistakaa, että poliisitkin esimerkiksi on ihmisiä ja siellä on varmasti paljon sympatiaa meitä kansallismielisiä kohtaan. Ja nythän puhuttiin aikoinaan silloin, kun oli tämmöinen skiniliike voimissaan, että poliisi oikeastaan symppasi näitä, että se ymmärsi näiden poikien vaikean tilanteen, että näkivät, että se on väärin näitä poikia kohtaan, mitä nyt tapahtuu, kun sitten jotkut tuottavat. Aivan Joensuussahan oli joku tämmöinen koripalloilija. Mä en tunne tuota urheilumaailmaa, mutta se on kai tämmöistä raakaa bisnestä, että ostetaan pelaajia ja myydään ja näillä tehdään rahaa siis urheilulla. Ja tämmöiset liikemiehet, ne vaan tuo sitten tämmöisen mustan koripalloilijan johonkin tämmöiseen pikkukaupunkiin, niin totta kai siitä syntyy ristiriitoja ja tämä on oikeutettua, tämä näiden poikien suuttumus, mutta onko sitten oikeutettua lyödä pesäpallomailalla? No eihän se ole kivaa semmoinen, kun se menee siihen, mutta se syy on jossakin muualla, kun on luotu tämmöinen vastakkainasettelu. Mutta ketkä tekee tätä, rakentavat tämmöistä vastakkainasettelua ja sisälle sotaa lopulta tähän maahan. Että ei suomalaiset loputtomiin alistu, että jossain vaiheessa kansa nousee. Mutta me voitaisiin nyt ehkä välttää, siihen mä rakennan, että tämä sisälle sota voidaan välttää, että eihän... Olen aikaisemmin puhunut jostain talonpoikaisarmeijasta, mutta onhan se ihan toinen tämä tilanne kuin se oli 100 vuotta sitten, että silloin Suomella ei ollut minkäänlaista armeijaa, eikä kun on poliisikuntaa, että ihan tyhjästä syntyi erilaisia kilpailevia katupartioita, suojeluskuntia, punakaarteja. Tämä on aika epätasaväkinen taistelu sitten, jos me nyt hyökätään
lähtee väkivaltaisen vallankumouksen tielle, niin eihän se voi päättyä kuin surkeasti, että pitää nyt vaan toivoa, että pikkuhiljaa tämä poliisissa on monenlaista väkeä ja se muutos voi lähteä sieltä ja armeijasta ja meitä ehkä auttaa se, mitä ulkomailla tapahtuu, että tämä EU tulee hajoamaan omaan mahdottomuuteensa ja sitten pitää katsoa tilanne ihan uusiksi. Ja yksi ja toinen huomaakin olevansa kansallismielinen ja uskaltaa sanoa sen myös. Joo, tämä on erikoista tosiaan tämä, että kun nämä on niin yksimielisiä nämä parlamenttipuolueet, siis porvareilla me ei ehkä ole tämmöisiä kytköksiä terroristijärjestöihin, mutta kuitenkin oikeisto tai millä nimellä nyt nimittäisi kuitenkin ne kokoomuskeskusta ja niin edespäin, ne siunaavat tämän terrorismin, että he eivät tuomitse sitä anarkismia, vaan katsovat, että kun heillä anarkisteilla on tämä oikea, ainoa oikea ideologia, eli tämä antirasismi, niin se oikeuttaa kaiken. Ja ollaan haluttomia pistämään kuriin mitään rikollisjengejä, että tuossahan oli Facebookissa joku tämmöinen Solzhenitsin sitaatti. Hän on kuulemma sanonut jostakin tällä tavalla, että vaikeina aikoina aina suositaan rikollisia ja ahdistellaan sitten kaikkia tämmöisiä, jotka pyrkivät poliittisesti vaikuttamaan ja rauhanomaisesti. Ja minua pelottaa nyt tämä, että todellakin näin harmiton järjestö kuin PVL, jossa vaan joku yksittäinen jäsen on ehkä syyllistynyt ylilyöntiin, niin se nähdään nyt tarpeelliseksi kieltää. On viitattu siihen, että vastattu siihen kysymykseen, että miksi sitten nämä moottoripyöräjengit saa toimia, ja sitten vielä tämmöinen monirotuinen joku, mitä ne alkaa olla nyt vähän kaikkikin, ettei kai siinä mitään yleviä aatteita ole näillä, että se on rikollisuutta ja bisnestä, ja niin että niiden annetaan nyt olla, koska heillä ei ole näitä mielipiteitä. Siis politiikka on demokratiassa nyt rikos. Poliittisten mielipiteiden esittäminen, joka eivät ole jonkun virallisen, siis sillä hetkellä virallisen linjan kanssa yhteensopivia, niin hyvänen aika. Tätähän tämä pitäisi olla tämä demokratia, että on se virallinen linja ja sitten se voi aina haastaa ja se virallinen linja voi sitten muuttua. Mutta tämmöisiä sammakoita päättelee korkeat oikeusoppineet. PVL on poliittinen, moottoripyöräjengit eivät ole poliittisia. Tämä on semmoinen taikasana tämä, että kun vaan sanoo, että en ole rasisti, niin sitten kaikki ovet aukeaa ja kaikki on sallittu, eikä tuomita mitään rikoksistakaan enää. Ja jos on rasisti, niin pelkästään jo sen sanan vuoksi voi joutua sitten vaikeuksiin. Nythän täällä Tampereella oli tämmöinen uutinen, mulla on tässä siitä, kun nyt joku on esittänyt, mitenkä tämä menee tämä otsikko, Tampereen kaupunginvaltuustolta päätös, tiloja ei enää vuokrata rasistisille järjestöille. Ja sitten tässä on lainausmerkeissä tämmöinen, olen todella iloinen. Jaha, niin tämä ei ollutkaan se, tämä oli se huonompi, tämä tamperelaisen artikkeli. Mulla on nyt nämä pahasti sekaisin nämä paperit. No tässä on tämä Ylen juttu, on vähän tämmöinen, menee syvemmälle, että niin juu. Tampereen kaupunki ei enää vuokraa tiloja rasistisille järjestöille. Sitten lainausmerkki. Selvä signaali siitä, mikä on sallittu ja mikä ei. Siis jonkun mielestä tämä on selvä signaali, kun ei kuka tietää, mitä ovat rasistiset järjestöt. Täällähän joku sitten kunnallisoikeuden asiantuntija pitää ongelmallisena sitä, kuinka rasistinen järjestö määritellään. Siis tämä nyt on joku
tämmöisen kaupunginvaltuutetun sammakko tämä selvä signaali, jaha. Ja no hän selventää sitten sitä, mitä hän tarkoittaa rasistilla ja yksilöi nämä kaikki, että tämä on rasistinen ja tämä kielletään ja tämä hänen sanelunsa mukaan. Tiloja ei vuokrata YK:n rotusyrjinnän vastaista sopimusta rikkoviin tilaisuuksiin tai väkivaltaa tuottavaa toimintaa tai sen suunnittelua harjoittaville yhteisöille. No onko nyt niin, että näiden vihervasemmistolaisen ei tarvitse vuokrata, kun he saavat ilmaiseksi kaupungilta ja ehkä vielä lisäksi jotakin tukea tämmöiseen harrastustoimintaansa, niin onko tämä näin ovelaa, että tässä ei millään tavalla voida heittää kapuloita näiden anarkistien touhuille, vaan täällähän on sitten, tässä tulee nyt se, että tällä muutoksella kielletään rajat kiinni, Suomen vastarintaliike ja Soldiers of Odinin kaltaisten järjestöjen tilaisuudet Tampereen kaupungin vuokratiloissa, koska järjestöt ovat rasismia edistäviä ja siihen yllyttäviä, sanoo asia ajanut vihreän valtuutettu Jaakko Mustakallio. Siis nämä sitaatit tulee kai tätä Mustakalliolta. Siis hän esiintyy tässä nyt oikeusoppineena. Että onko tässä lakia välillä muutettu? Mä en tiennyt olleeni rikollisessa toiminnassa mukana ja ihan poliisin silmien alla. Silloin kun mä olin rajat kiinni aktiivi ja olen ollut myös Odinien marssilla ja olen ollut yhteyksissä vastarintaliikkeeseen ja tämä nyt ei oikein tiedä paikkaansa tämä Jaakko-poika. Täällä tulee just tämä, että ei ole poliittinen mielipide, että haluaa rajoittaa muiden kansalaisvapauksia. Siis kaikki mielipiteet hän määrittelee sitten, että meillähän ei pitäisi olla demokratiassa vääriä mielipiteitä. Tarve tuli Mustakallion mukaan esille vuoden 2016 keväällä, kun rajat kiinni väki vuokrasi vanhan kirjaston omaan tilaisuuteen. No tämähän oli se tilaisuus, missä minäkin olin mukana ja muistan vaan, että kaikkihan meni hyvin ja rauhanomaisesti meidän puolelta, mutta nämä anarkistit oli sotkenut sitä kirjaston talon fasaadia. Ja tässä nyt tällä tavalla yritetään painostaa ja kaupungille tulee ongelmia aina siitä, kun me kokoonnumme, koska se vastapuoli sitten töhrii. Ja se on sitten tavallaan meidän syy mukaan. Mutta tähän ei pitäisi alistua, ei näin. Pidä antaa myöten tämmöiselle, sanoisin roskaväelle. Niin täällä on, joku sanoi, että tällöin silloin vuonna 16 varausta ei peruttu, sillä kaupungin tulkinnan mukaan yhteiskunnallinen keskustelu on sallittava, vaikkei se edustaisi kaupungin virallista linjaa. No totta kai, sehän on diktatuuria, jos on vain yksi virallinen linja ja ei saa sitten esittää mitään oppositiomielipiteitä. Suomessa rikoslaki ei tunnista selkeästi järjestäytynyttä rasismia. Sitä mä ihmettelen, että kun siellä äänestettiin siellä valtuustossa, niin eikö nyt pitäisi ensin edellyttää, että tuommoinen joku aloite tai mistä äänestetään, niin että se olisi määritelty, mitä sillä tarkoitetaan. Että en mä ymmärrä, minkä puolesta tai mitä vastaan minä äänestän, jos mä puolustan äänestää jostain rasismista, mitä se tarkoittaa, että kuinka tämmöinen hömppä, ja mä en, niin on sinähän, tää on kyllä vaikeaa kommentoida näitä, kun ei tiedä, että mitä saa puhua, että kyllähän demokratiassa pitää olla tämmöisenä avoin, mulla saattaa olla semmoista, saattaa olla, mutta en tiedä. Tietoa, että mulla ei pitäisi olla, mutta että ei saa tietää, että minkä takia esimerkiksi persut äänestivät, eivät tyhjää edes, vaan
olivat tämän aloitteen puolella. Ja no, mä voin nyt arvailla, että siinä oli just tämä ajatus, että tähän voidaan sitten ympätä näitä just näitä anarkistijärjestöjä, että saada ne kuriin tämän tällä periaatteella, koska ne yllyttävät väkivaltaan. Ja ehkä jossain mielessä ovat rasistisia sitten suomalaisia kohtaan. Ja ehkä, en tiedä, siihen olisi voinut yrittää saada siis tuollainen ilkivalta, ikkunoiden rikkoaminen, seinin töhrimin, sekä ei ole väkivaltaa, mutta että pitäisi saada siihen mukaan myös tämä, että myös tämmöiset järjestöt, jotka yllyttävät ilkivaltaa, niille ei mitään vuokrata, eikä anneta ilmaiseksikaan kyllä sitten. Että joo, ehkä tässä voisi olla niin kuin uuden aktivismin alku, että tässä on paljon hukattua aikaa tämmöiseen ihan sekoiluun. Ja mä mielelläni toimisin täällä Tampereella paikallisesti ja laillisuus periaatteella ja näillä periaatteilla, mitä mä tässä toin esiin, millä mä tämän urani aloitin, niin katsotaan nyt sitten, että jos löytyy joku semmoinen ryhmä, joka on kiinnostunut yhteistyöstä, niin mä luulen olevani käytettävissä.